Kommunistinen työväenpuolueen puheenjohtaja Mikko Vartiainen, te haluaisitte kuntavaaleissa irti EUsta, eurosta ja Natosta. Kuinka todennäköisenä pidätte tämän vaalitavoitteen toteutumassa ensi kaudella? Haluamme kertoa kaikille suomalaisille, että Suomi tarvitsee perustavaa laatua olevaa muutosta. Ja nämä meidän vaatimukset lähtevät siitä. Ne perustavaa laatua olevat muutokset on tehtävä, jotta peruspalveluihin on rahaa, jotta meillä on itsenäinen talous, jotta meillä on toimivat kunnat. Meidän täytyy päästä EUsta eroon ja luoda oma talous, niin kuin sanoin. Silloin kunnat pärjäävät paremmin. Kyllä. Mikä on tärkein sellainen sanoma, millä erotutte muista? No varmaan se, mikä kaikilta muilta puuttuu, on kysymys rauhasta. Me emme ymmärrä sitä, että miten tällä kansakunnalla olisi varaa kymmeniä miljardeja laittaa uusiin hävittäjiin, kun samaan aikaan pitää säästää terveydenhuoltomenoista 3 miljardia euroa ja leikata ylipäätään ihmisten peruspalveluita. Mikko Vartiainen, mikä on tärkein pointti tässä sote-uudistuksen tiimellyksessä? Tässä on kysymyksessä peruspalvelun yksityistäminen ja samalla toiseksi vielä itsehallinnon kaventaminen. Merkittävää määräysvaltaa siirretään pois paikalliselta tasolta. Mutta niin kuin se, mistä tässä keskustelussa ei vielä huomautettu, on se, että itse asiassa kaikki eduskuntapuolueet ovat tätä hanketta olleet virittelemässä. Eli Kataisen hallitus käynnisti sote-hankkeen. Eli kaikki ne, jotka tänään puhuvat oppositiossa sotea vastaan, ovat olleet tekemässä raameja tälle nykyiselle esitykselle. He ovat siellä syyllisiä. Syyllisiä on, mutta mikä on teidän vaihtoehto? Meidän vaihtoehto on kansanterveyslaki. Eli se, mikä on 70-luvulla saatiin voimaan, jonka ideana oli se, että perusterveyspalvelut ovat lähellä ja ovat ilmaisia. Mikään ei muuttua saa nykyisestä. Ei, koska ihmiset tarvitsevat perusterveydenhuollon järjestämistä ja se kuuluu kuntien paikalliseen toimivaltaan. Rahaa pitää siihen olla. Niissä hyvinvointipalveluista kysyit, niin tämähän on vain jatkumoa sille EU-politiikalle, jota on nyt yli 20 vuotta jo harjoitettu. Eli Suomen valtion yhteistä omaisuutta on yksityistetty 20 miljardin euron edestä. Tämä, mitä nyt tapahtuu, yritetään tehdä sote-palveluiden osalta, niin se on vain osa tätä suurta EUn vaatimaa yksityistämistä, rajojen poistamista kilpailulta, sellaisen järjestelmän luomista, missä kaikki inhimillinen toiminta laitetaan kilpailulle, riippumatta siitä, kuinka tärkeää se tavallisille ihmisille on. Tämä on poliittinen valinta, jonka Suomen eduskunnassa olevat puolueet ovat tehneet jo silloin. Itse asiassa viimeisen 20 vuoden ajan johdonmukaisesti ovat toteuttaneet. Sen takia me muodostamme vaihtoehdon. Me haluamme ulos tästä politiikasta. Tämä pitää lopettaa. Se on kansallinen etu. Mikä merkitys, tai kysytään näin päin teiltä, että eikö asiakkaalle ole tärkeintä, että hän saa palvelun terveydenhuoltoalalta kuin että kuka sen järjestää? Kumpi on tärkeää? Kansalaiset, totta kai, siis palvelu on tärkeää, mutta me ollaan nähty jo se, mitä tämä julkisten palveluiden alasajo merkitsee, kilpailuttaminen merkitsee. Se merkitsee sitä, että ne tavallisen ihmisen tarvitsemat palvelut menee yhä kauemmaksi häneltä, ne tulevat kalliimmaksi hänelle. Ne, joilla on rahaa, he voivat hankkia terveydenhuoltopalveluita vaikkapa Saksasta nykyisessä EU-järjestelmässä aivan ilman mitään ongelmia. Mutta tavallinen kansa, josta tällä hetkellä noin 1 miljoona on syrjäytymisvaarassa, täällä on työttömiä 500 000, toimeentulotuella yli 350 000 henkilöä, niin nämä ihmiset eivät niinkään tarvitse valinnan varaa, mahdollisuutta, vaan he tarvitsevat peruspalveluita. Eikö myöskin heille kuulu tämä valinnanvapaus? Pitääkö se ottaa pois? No, tosiasiassa heillä ei ole varaa siihen. Kunnan tehtävänä on työllistää, kunnan tehtävänä on hankkia varallisuutta, kunnan tehtävänä on hankkia pohjaa itsenäiselle taloudelle, paikalliselle hyvinvoinnille. Eli kunnan pitää laajentaa toimintaansa. Näin me nähdään tämä asia. Itse asiassa sillä on myös historiallinen peruste. Suomalaiset kunnat ja maalaiskunnat on luotu
siitä lähtökohdasta, että he hankkivat omaisuutta ja huolehtivat sen omaisuuden avulla paikallista palveluista. Ensimmäistä tämmöistä omaisuutta oli kansakoulu, tontin hankkiminen ja koulujärjestelmän luominen. Mikko Vartiainen, mitä konkreettista voitaisiin yhteiskunnassa tehdä, että äänestysaktiivisuus esimerkiksi nuorten kohdalla kasvaisi? No, äänestysaktiivisuus on vain yksi tapa osallistua. Mutta nyt puhutaan kuntavaaleista ja se on aika tärkeä. No kyllä joo, sanoisin näin, että näin lyhyellä ajalla on todella vaikeaa saada ihmisiä uskomaan johonkin näennäisdemokratiaan, jos he pitävät sitä näennäisdemokratiana. Sen sijaan tarvitaan pitkäjänteisempää päätöksentekoon osallistumisjärjestelmää kuntiin, joka tarkoittaa sitä, että ihmisiä ihan oikeasti kuullaan ennen kuin päätöksiä, jotka heitä koskee, tehdään. Tällainen järjestelmä on mahdollista luoda. Kysymys on vain siitä, että millä tavalla päätöksentekoon yleensä suhtaudutaan. Nyt se veturi on raha. Ja ne, jotka haluavat pyörittää rahansa pääomaa mahdollisimman nopeaan tahtiin, he kiirehtivät päätöksiä, eivät salli osallistuvaa demokratiaa. Juuri näin. Ei tässä ole kysymys äänestämisestä, jolla asioita ratkaistaan, vaan siitä, että ihmiset osallistuvat niihin päätöksien tekemiseen, joita ollaan ratkaisemassa. Se ei ole niin kuin, tämä on vanha, itse asiassa 200 vuotta vanha käsitys, demokratiakäsitys, mikä meillä edelleen sitkeästi on vallalla, äänestämisen malli. Se on historiallinen vanha malli, josta on aika luopua, josta on vaikka kuinka paljon keskustellaan tuolla tutkijapiireissä, että mikä on oikea osallistumisen tapa, millä ihmiset osallistuvat päätöksentekoon. Eivätkö vaalit siis ole? Ne ovat semmoinen ääritapa minun mielestäni. Olemme kyllä, totta kai. Me olemme sen takia, että me haluamme tuoda meidän yleisiä vaatimuksiamme esille. Totta kai, jos meitä valitaan kunnanvaltuustoihin, me ajamme työväen etua kaikissa ratkaisuissa. Miten kuntien ja Suomen eri alueiden elinvoimaisuutta voidaan lisätä? Minkälaisia täsmälääkkeitä teidän puolueellanne on? Ken haluaa aloittaa? No niin, Mikko Vartiainen. Se perustäsmälääke on tietenkin se, että Suomessa ryhdytään toteuttamaan aluepolitiikkaa, mutta se on mahdollista vain sellaisessa maassa, joka ei ole jonkun toisen talousvyöhykkeen alaisena, eli EUn alaisena. Että Suomen pitää irtaantua EUsta. Sen jälkeen meillä on mahdollisuus kyllä pitää Suomi asuttuna ja jakaa elinvoimaa, käyttää koko tätä maata. Tämä on ollut täynnä kyliä, kaupunkeja, joissa on pystytty elämään vuosikymmenet. EU on aikaansaanut tämän muuttoliikkeen maaseudulta. Sitä on kyllä tapahtunut huomattavasti aikaisemmin. On kyllä, mutta se on kiihtynyt merkittävästi EU-liittymisen jälkeen. Miten EUsta irtautuminen, edelleen toistan tämän kysymyksen teille, miten se auttaa kuntien elinvoimaa? Se mahdollistaa sen lisäksi se, että kunnat laajentavat omaa taloudenpitoaan, järjestävät omat palvelunsa itse omalla työvoimalla ja ennen muuta Suomessa luotu pääoma, raha, käytetään täällä olevien ihmisten hyvinvoinnin edistämiseen. Sillä tavalla kunnat tulevat pärjäämään. Tästä kaivoskysymyksestä vielä, sehän liittyy ihan olennaisesti tähän maaseutuun sikäli, että se ei niinkään nyt ole välttämättä Saamen alueen ja Lapin ongelma, vaan sanoisin, että etelämpää Kainuu on alue, jota tämä kaivosteollisuus uhkaa ja niin kuin Talvivaarasta hyvin tiedetään. Ja koko maasta on kysymys, siis 14% maapinta-alasta on varattu kaivostoimintaa varten. Se vaikuttaa suurelta suunnitelmalta, että väestö siirretään politiikalla etelään kasvukeskuksiin ja maaseutu jätetään kaivosyhtiöiden temmellyskentäksi. Kuka tällaista suunnittelee? Se on sisäänrakennettu järjestelmä. Siis kaivoslaki uudistettiin 2011 tarkoituksella luoda laki, joka houkuttelee, mahdollistaa kaivostoiminnan helposti Suomessa, niin kuin me nähtiin Talvivaaran osalta. Ilman luvittamista pystytään uraanikaivos perustamaan Kainuuseen. Tähän on uskomatonta. Näin tapahtui. Mikko Vartiainen, mistä työpaikkoja? No, mä käytän tätä EU-korttia edelleen, koska se on ratkaisu näihin
Suomen talouden ongelmiin ja myös siihen, että millä tavalla asutus ja ihmiset sijoittuvat, teollisuus ja aktiviteetit sijoittuu Suomen alueella. Meillä täytyy olla kansantalous, jota pystytään hallitsemaan. EU-Suomea ei voida hallita, koska meillä on rajat auki. Meidän pääomat kulkee, täällä luotu pääoma kulkee muualle, se ei hyödytä tätä aluetta. Me ei voida rakentaa suomalaisen työn luomalla uudella arvolla. Esimerkkinä Helsingin pörssi, joka siis jakoo 11 miljardia nyt tänä vuonna voittoa, niistä yli puolet, eli 6,7 miljardia maksetaan ulkomaisille yrityksille. Eikö se ole hyvä, että tänne tulee sijoituksia? Ja sitä kautta myöskin työpaikkoja. No ei sitä noin voida ajatella, koska Suomesta on viety pääomia muualle. Tänne on tullut sellaista pääomaa, joka hyötyy siitä, että se sijoittaa tänne rahaa. Ei se tule tänne hyvää hyvyyttää, vaan se tulee vanhusbisnekseen, se tulee terveydenhuoltobisnekseen, se tulee kaivosteollisuuteen. Se tulee sinne, mistä se saa rahaa. Pääoma ei katso sitä, että mikä on hyväksi ihmiselle, vaan se katsoo sitä, että missä saa suurimman voiton. Se on pääoman logiikkaa. Eikö pääoman logiikka on se, että sitä kautta tulee myöskin hyviä työpaikkoja? No ei näköjään, koska päinvastoin Suomestakin on teollinen työ poistunut ihan muualle. Maaseutu on elättänyt valtavan määrän väestöä. Muistutan nyt kaikkien mieleen sen, että 90-luvun puolivälissä tehtiin Suomen maatalouspoliittinen ohjelma, jonka tarkoituksena oli se, että näihin ajankohtiin, eli 2015 mennessä, maatilojen lukumäärää minimoidaan. Silloin meillä oli 165 000 toimivaa maatilaa Suomessa, ja tällä hetkellä on ehkä 35 000. Eli tämä on tietoisen politiikan tuloksena. Meillä on luotu EU-edellyttämä suurtilojen joukko, jotka yrittävät kilpailla EU muiden maiden maatalouden kanssa. Tästähän tässä on kysymys. Rakenneratkaisuista on kysymys. Ja syynä on edelleen se EU. Se on edellyttänyt tällaista politiikkaa Suomelta. Mikko Vartiainen, teidän ohjelmassanne sanotaan vähän, miten olette jo täällä aikaisemminkin sanonut, että kunnan itsehallinnon perusta on oma tuotanto ja liiketoiminta. Miten tämä sopii yhteen tämän tulevan maakuntahallinnon kanssa? Sinnehän näitä kunnan tehtäviä ollaan siirtämässä oikein rotkasti. Niin, se ei varmaan sovikaan. Siis nämä maakuntahallinto, joka on osa tätä sote-hanketta, niin sehän nimenomaan kaventaa paikallishallintoa, eli kuntalaisten itsemääräämisoikeutta, ja siitä tulisi sen takia luopua. Kyllä me nähdään se, että se osallistuminen pitää viedä mahdollisimman lähelle ihmisiä. Me ollaan puhuttu siinä meidän ohjelmassa tällaisesta osallistumisjärjestelmästä, ja siinä ideana on se, että kuullaan niitä ihmisiä, joita päätöksenteko koskettaa. Itse asiassa mä olen itse miettinyt sen mallin, että se liittyy saamelaisillahan on tällainen oikeus, kun heitä koskevaa asiaa viranomainen käsittelee tai on tekemässä päätöstä, niin heillä on oikeus tulla kuulluksi, eli saamelaiskäräjillä on oikeus tulla kuulluksi. Ja tämä on mielenkiintoinen, kansainvälisesti ottaen hyvin niin kuin erikoinen järjestelmä, joka sitten meiltä muilta suomalaisilta puuttuu. Esimerkiksi kaivostoiminnan osalta ei paikallisilta ihmisiltä suoraan kysytä. Tai hyvänä Kyllä ainakin aluehallintoviranomaisilta kunnilta edustavat. No eivät välttämättä, nehän edustaa valtiota, siis valtion aluehallintovirasto. Mutta esimerkiksi Porvoosta nyt haluan kertoa tämän esimerkin, että meillä keskustaa, siis tärkeää osa-aluetta joenrantaa ollaan kaavoittamassa liikekäyttöön ja asuinkäyttöön niin, että kansalaiset hyvin voimakkaasti ovat tätä vastustaneet. Ja tämän vanha valtuusto päätti uskaltamatta laskea sitä kuntavaalikysymykseksi. Niin tämä on niin hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla nykyinen järjestelmä toimii. Siis ei luoteta siihen, että ihmisillä on ihan oma järki päässä ja he pystyvät kyllä arvioimaan, että mitkä ratkaisut on ihmisten etujen mukaisia, mitkä eivät ja mitkä edustaa niin bisnesajattelua. Mitkä ratkaisut sitten jätetään kunnille ja mitä ei? Siis kuntien päätäntävaltaahan totta kai pitää laajentaa kokonaisuudessaan, mutta siis tämä osallistumisjärjestelmä, mistä me puhumme, on sen
järjestelmän sisällä oleva osallistuminen, kansalaisten osallistumisjärjestelmä, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi alueella asuvien ihmisten asukasyhdistyksiä, asuntoyhtiöiden yhtiökokouksia, hallintoja, koulujen henkilökuntaa, lasten vanhempia kuullaan silloin, kun ollaan tekemässä päätöksiä, jotka koskee näitä kohteita. Eli ei tämä ole itse asiassa kovinkaan vaikea kysymys. Kysymys on ajattelutavasta, millä tavalla halutaan päätöksiä tehdä. Varmasti hidastaa päätöksentekoa, mutta mä en ymmärrä, että minkä takia kiireellä pitäisi esimerkiksi pilata Porvoon kaunis keskusta. Siis kunnissahan ongelma on tällä hetkellä se, että siellä on 85 000 osa-aikatyötä tekevää tai määräaikaisessa työsuhteessa olevaa ihmistä. Eli näiden ihmisten ongelma on se, että työtä ei ole riittävästi. Niin noi 6 tunnin kokeilut, niin niitä on Suomessa todellakin olemassa. Ja ne liittyy ennen muuta teollisuuteen, siis teollisuustuotantoon, jossa on mahdollista nimenomaan tuolla tavalla, niin kuin tässä kerrottiin, niin lyhentää, tehostaakin työtä, sitä jää sitten taukoja pois ja näin. Mutta se, että miten se toimisi kuntasektorilla, niin se on toinen juttu. En tiedä, en ota siihen kantaa, mutta korostan sitä, että se suurin ongelma kuntan työntekijöiden osalta on nimenomaan pätkätyö. Siis se, että työtä on liian vähän. Niin siis kysymys on siitä, että pitää erottaa 2 asiaa. Toinen on kysymys on työvoiman liikkuvuudesta ja toinen on sitten muuten vaan liikkuvuudesta, eli esimerkiksi pakolaisista. Ne on 2 eri ryhmää. Jos meille tulee pakolaisia sen takia, että he joutuvat lähtemään omista maistaan kapitalistien aiheuttamien sotien ansiosta tai syystä, niin totta kai meidän on käsiteltävä heidän asiansa ja ratkaistava, että saavatko he pakolaistatuksen ja näin poispäin. Mutta se suuri ongelmahan on se, että EU-vapaa työvoiman liikkuvuus, joka tarkoittaa sitä, että täällä ei ole mitään rajoja. Me emme pysty päättämään sitä, että kuinka paljon työvoimaa tosiasiassa tällä alueella tarvitaan.